Moro kaikille. Andypyrö tässä näin. Mun käsi tärisee ihan helvetisti. Mä hyvä jakson pitää tätä puhelinta eilisen salipäivän jälkeen. Eiku toissapäiväisen salipäivän jälkeen. Mutta ihmiset on kysynyt meikältä näitä vlogijuttuja. Ja mä nyt muutamaan kertaan kysytty toi mun mielipide nuorten huumeiden käytöstä. Ja siis sehän on ihan yksinkertaisesti simppeli mielipide. Se on perseistä. Siis ehkä vähän lievästi sanottuna, niin kuin jos mä sanon lievästi sitä suuntaan, niin se on perseistä. Nuoret kokeilee niin vitun monta asiaa. Jokainen ihminen on erilainen. Jotkut jää koukkuun niin vähän pahemmin. Ja silloin jos oikeasti silloin nuoresta jää koukkuun tommosiin juttuihin, niin se vaikuttaa ja voi kustaa sun koko helvetin elämä aivan täysin. Se vie sun rahat. Se vie sulta aikaa. Se vie sun... lähestulkoon 99% huumeista vie sun aivosolujakin mukana siinä. Se on sama verran, että se butania naamaa vittu vai pirje suoneen. Ja ainut niinku semmonen, että mä oon kokeillut huumeita joskus. Joskus silloin tyhminä nuorina vuosina. Budia on polttanut. Ja siis sehän tietenkin mä voisin sanoa, että ei se niinku periaatteessa, niin kuin moni kaikki sanoo aina, että se ei ole huume. Siis sehän on huume, se on huumattava aine, se on huume. Se on kielletty, mutta niin jos kahvikin. Kahvikin luultavasti olisi kielletty nykyisten näiden lakien mukaan. Että ei sitäkään enää saisi juo, mikäli se nytten tulisi markkinoille vasta. Mutta en tietenkään... Pudilla on kuitenkin niin kovat niin kuin vaikutukset, että mä ymmärrän sen, että jos sitä käytetään just kaikkea semmoiseen lääketarkoitukseen ja kivun lieventämiseen ja muuhun vastaavaan, mutta semmoinen hupikäyttö, niin mä tiedän, se ei ollut mun juttu eikä se ole mun juttu, enkä mä niinku suosittele kellekään aloittaa sitä, enkä mä suosittele ihan yhtä lailla kuin mä en suosittele kenellekään tupakanpolton aloittamista. Se vie sun rahat, se on mahdollisesti todella isolla todennäköisyydellä hommaa sut poseen. Joten mä tunnen ihmisiä, jotka sitä käyttää, mä tunnen, jotka ihmisiä käyttänyt sitä pitkään, joille se mukamas on ihan normaali asia ja se ei ole mikään ongelma, mutta nämä kyseiset ihmiset on niin persaukisia vittu sen takia, että Kyllä se alkaa niille ole, tai se on niille ongelma. Siinähän vetää. Jotkut tuhlaa viikonloppuisin rahat baariin, jotkut tuhlaa se vittu kerran päivässä johonkin kannabikseen. Piriessot. Kaikki vittu tämmöset vähän kovemmat huumeet. Ne on mulle nolla toleranssi. Koskaan en käyttänyt tuu käyttämään. En vittu. En niinku pidä kavereina semmoisia ihmisiä, jotka käyttää niitä. Se on niinku elämän suoraan vittu kaivoon heittämistä. Kaikkea sun ympärillä olevia sattuu. Satutat ittees, vaikka sä et sitä huumehöyryssä tiiä ees. Ja sä oletat, että se on ok. Jokainen ihminenhän tekee ne omat valinnat. En he kärsi niistä valinnoista, mitä ne itse tekee. Mutta paskin asia on siinä, että kun ne jotkut tekee ne tyhmyyksissä ne valinnat, niin ne ei niitä sitten enää välttämättä pysty siitä sitten peruuttaa, että kun se valinta on, tai siis niin. Tehtyä ei saa tekemättömäksi. Niin se on. Ja mun perhekotiaikoina on vieläkin on yksinhuoltaja äitejä ja vittu kaikkea aina pirinisti tuttu. Vanhoja tuttuja, jotka asustelee vieläkin ympäri Suomea ja sanoo, että jolle on niinku oikeastaan, ketä mä oon joko niinku törmännytkin jopa kaupungilla.
Ja voin sanoa vittu, että niiden ilme silloin, kun mä oon kertonut, mitä mulle kuuluu, mitä mulla menee. Niin. Ei niinku semmonen, että ei sitä kysymeli vittu sanoa, kuinka hyvin mulla menee, kun näin kattoo niitä vittu kasvoja, kun ne on vittu kuihtuneita ja tyyli huoraa huumeiden takia tuolla noin. Tai joutuu ryöstellä vittu syödäkseen, varastaa syödäkseen. Se on vittu jotain ihan hirveet katsoja. Joku just semmonen nuori, joka joskus oli mun frendi, eikä ollut vittu koskaan käyttänyt huumeita, niin kun näkee siinä kunnossa, niin on perseestä. En suosittele huumeet kellekään. Enkä todellakaan. Siis se, että vaikka on utelias ja haluaisi kokeilla, niin ei niistä ole sulle mitään hyötyä. Ei yhtään mitään. Jos haluat paeta maailmaa, niin vaihda kaveripiiriin vittu tai muuta jonnekin saatana Siperia. Sekin on vittu terveellisempi tapa paeta tosielämä. Etsi. Se on mun mielipide huumeista. En suosittele. Hyvää päivänjatkoa. Andy Pro kuittaa. Päiväkirjassa 5.